Tervehdys kaikille ja tervetuloa tänne Kuka pelkää GDPR-webinaarin äärelle. Mä olen Riikka Pohjonen, toimin verkkoasemalla markkinoinnin liiketoimintajohtajana ja täällä tänään vähän ohjailen ja poimin kysymyksiä tuolta linjoilta. Eli jos teillä on kysymyksiä mielen päällä tähän aiheeseen liittyen, niin saatte niitä tuonne chattiin laittaa ja me niitä sitten otetaan sen mukaan, mitä aikaa on, niin mukaan tähän keskusteluun. Ja jos on jotakin kysymyksiä, mitä ei ehditä vastata, niin laitellaan vaikka sitten jälkikäteen vielä tulemaan vastauksia. Ja tästä webinaaristahan meillä tulee tallenne, eli kaikille, ketkä on ilmoittautunut webinaariin, lähetetään tallenne heti tämän webinaarin päätyttyä. Ja se on tärkeää tässä mainita, että osallistujien nimiä tai kuvia ei tallennu tähän tallenteeseen, eli olkaa sen puolesta huoleti. Ja meillä on täällä tänään kaksi raudan kovaa ammattilaista. Eli ensimmäisenä meillä on Juha Oravala. Hän on tietosuoja-asiantuntija, Defense Oyn perustajajäsen ja kokenut keynote-puhuja. Hänen intohimonaan on tuoda konkretiaa ja selkeyttä koukeroiseen GDPR:ään ja tietosuojan haasteisiin. Ja sitten meiltä löytyy täältä Mika Antikainen. Hän on pitkä linja ICT, kyberturvallisuus ja GDPR-asiantuntija. Ja pidemmittä puheitta, niin mä annan Juha sulle puheenvuoron ja saat sieltä sitten jakaa meille puheenvuoroja. Keskeytän, jos menee pitkäksi tai kysymyksiä tulee väliin. Kiitos Riikka ja oikein hyvää huomenta munkin puolesta. Mä olen tosiaan Juha Oravala ja tänään puhutaan GDPR:stä ja otsikolla Kuka pelkää GDPR:ää. Ja mennään sitten vähän niin kuin suoraan asiaan. Eli nyt ei vaihdu slaidi. Vaihtuuko nyt? Kyllä vaihtuu. Ensin vähän tähän tietosuojan merkitykseen. Ja tämähän on sellainen vähän monelle vielä mysteeri, että mitäs merkitystä tällä on. Ja mua on pysäyttänyt muutamissa alan tapahtumissa se, missä nämä isommat toimijat on puhunut siitä, että he tarkistaa toimittajiensa tai alihankkijoidensa tietosuojaa ennen yhteistyön alkamista. Ja muun muassa tämä Laura Tarhonen Schibstediltä, eli joka ylläpitää tori.fi-palvelua, niin tämmöinen puheenvuoro oli tuolla tietoturvapäivässä. Ei ehkä tänä vuonna, olisi ollut viime vuonna. Niin hän piti esityksen siitä palveluntarjoajien tietosuojakypsyyden mittaamisesta ja toimittajariskin arvioinnista. Että tämä liittyy tämä tietosuoja koko siihen arvoketjuun, että ei ole vain niin kuin yhden toimijan asia, vaan tässä puhutaan vähän niin kuin kaikkien asiasta ja se liittyy niin kuin kaikkien yritysten liiketoimintaan. Katsotaan vähän tarkemmin, että miten. Tässä on tämä, että mitä tämän esityksen jälkeen, mitä teillä on hallussa. Keskeiset käsitteet on hallussa. Me mennään vähän niin kuin aloitetaan sieltä, että joillekin tässä voi olla ehkä vähän kertausta, mutta se johdantaa tähän varsinaiseen aiheeseen sitten hyvin ja kaikki ei kuitenkaan välttämättä ole niin hyvin aina kartalla. Sitten toteutuksesta, että miten tämmöinen tietosuoja sitten voitaisiin toteuttaa sen niin, että se osoitusvelvollisuus, mikä se laki toi mukana, niin että se toteutuu myös siinä. Ja sitten tuosta, että miten se merkitystä sitten on liiketoiminnalle ja vähän noita arjen tilanteita tuosta, että minkälaisia tyypillisiä arjen tilanteita tulee vastaan ja minkälaisia harhoja tai tällaisia väärinymmärryksiä tähän myös liittyy. Minulla on pari havainne esimerkkiäkin siitä. Tuossa on meistä vähän, siinä olikin jo esittelyssä Mika ja Juha, että mä olen ollut mukana perustamassa tuota tietosuojayhdistystä ja olen siinä pari ekaa kautta puheenjohtajanakin. Nyt on enää vaan hallituksessa, mutta koko ajan tehdään tällaista vähän niin kuin hommaa myös tässä liiketoiminnan ohella. Tuosta vielä tuo ohjelma, keskeiset käsitteet, kulmakivet, GDPR:n toteutuksessa ja ne näkyvimmät osat, mitkä yrityksestä näkyy eniten ja helpoiten ja ensimmäisenä sinne ulospäin, niin asiakkaille kuin yhteistyökumppaneille. Yleisimmät harhat ja sitten vähän noista seuraamuksista, ei mässäillä millään sakoilla, vaan käydään vähän läpi, että
mitä siellä voi tulla ja mitä ollaan huomattu, että mitä valvontaviranomainen Suomessa niin tekee. Ja sitten viimeisimpiä uutisia, siellä on muutama, ainakin aika monelle tullut uutisena tämä tietojen siirtosopimus, niin pari sanaa siitä. Ja lopussa sitten ehdottomasti aikaa kysymyksille, että heittäkää vaan kysymyksiä ja vastataan parhaamme mukaan. Mennään ensimmäiseksi tähän näin, että ketä tämmöinen GDPR koskee. Ja mä olen ottanut tähän vähän näin, että se koskee kaikkia organisaatioita, jotka käsittelee henkilötietoja. Mennään kohta tarkemmin siihen, että mikä se henkilötieto sitten voi olla. Ja mä halusin ottaa tämän ihan täältä niin kuin perustasolta sen takia, että reilu vuosi sitten Suomen Yrittäjät teki tutkimuksen. Ja tämän tutkimuksen mukaan 40% yrityksistä ei käsitellyt henkilötietoja. Niin tämä tuntuu vähän hälyttävältä, että siinä ei selkeästikään ole silloin hahmotettu, että mikä on henkilötieto ylipäätään. Mutta GDPR ei koske kuluttajia eli yksityisiä ihmisiä, kun siellä on tämmöinen kotitalouspoikkeus, eli vaikkapa harrastetoiminta ja tällaiseen liittyviä henkilötietojen käsittelyä, niin siihen ei sovelleta sitten GDPR. Mutta ei mennä siihen sen tarkemmin. Keskeisiä käsitteitä. Rekisteröity. Me oltiin joskus kansalaisia, mutta nykyään me ollaan rekisteröityjä. Tämä on vähän hassua, se on englanninkielinen sana data subject, eli datan kohde, mutta se on Suomessa nyt rekisteröity sitten. Luonnollinen henkilö, me kaikki ollaan rekisteröityjä. Ja mikä kaikki on sitten henkilötietoa? Tuossa on vähän lueteltu niitä, että totta kai nimiä ja puhelinnumero on henkilötieto, pankkitilin numero, paikkatieto, IP-osoite katsotaan henkilötiedoksi, vaikka se ei välttämättä suoraan siitä ei pysty tunnistamaan, koska tämän henkilötiedon määrittäjässä kuuluu näin, että kaikki sellainen tieto, mistä suoraan tai epäsuorasti voidaan ihminen tunnistaa. Esimerkiksi joku tietynlainen liikkumistyyli saattaisi olla jo henkilötieto, että jos joku ihminen liikkuu niin omaperäisesti, vaikkapa kävelee niin omaperäisesti, niin silloin se olisi henkilötieto. Eli voisi oikeastaan alkaa miettimään sitä, että mikä ei ole henkilötietoa. Että esimerkiksi yrityksen Y-tunnus ei ole henkilötieto, vaikka tuossa on epäsuorasti ajatellaan, että on yhden ihmisen yritys, niin kyllähän se voidaan sen Y-tunnuksen kautta tunnistaa, mutta sitä Y-tunnusta ei kuitenkaan ole määritelty henkilötiedoksi. Tämmöisiä pikkupoikkeuksia. Jatkuu nämä keskeiset käsitteet, että henkilötietoja käsitellään, että mitä on se käsittely. Ja käsittely tarkoittaa ihan kaikkea, mikä liittyy siihen henkilötietoihin. Että jos vastaat puhelimeen, siellä näkyy puhelinnumero, sitten se vastaanottaja, se soittaja voidaan tunnistaa, niin käsittelet henkilötietoa silloin. Tai sähköpostiosoite, joka on henkilötieto, niin viestittelet, se on henkilötietoa. Mutta tässä on myös se, että jos sä alat suunnittelemaan henkilötietojen käsittelyä, niin sekin on jo henkilötietojen käsittelyä, että voisi ajatella, että jos olet perustamassa yritystä, niin olet jo GDPR-alaisessa. GDPR sovelletaan sille jo. Sitten on tämmöinen kuin rekisterinpitäjä, mikä ei ole mikään maailman paras käännös, että jotkut on mieltänyt sen, että siinä täytyy pitää jotain rekisteriä. Ei tarvitse mitään henkilörekisteriä erikseen ylläpitää, jotta GDPR sovellettaisiin, koska kysymyksessä on meidän ihmisten tietojen käsittely, meidän ihmisten oikeudet, rekisteröidät oikeudet, jotka on ytimessä. Rekisteriä syntyy toki yrityksiin, mutta rekisterin pitäjä, se on vähän huono käännös, mutta se on nyt näin kumminkin tehty. Ja se vastaa siitä käsittelystä aina. Ja tätä vastuuta ei voi ulkoistaa edes sopimuksella. Työtä voi ulkoistaa, mutta vastuuta ei. Ja sitten viimeiset pallukat tälle slaidille. Henkilötietojen käsittelijä, joka on sitten sellainen, joka toimii sen rekisterinpitäjän alaisuudessa. Eli tämä ei tarkoita sitä, että rekisterinpitäjä vaikkapa Pekan Putki Oy, niin sen henkilöt, oma väki, niin se menee siellä rekisterinpitäjän sisällä, mutta jos Pekan Putki vaikkapa käyttää ulkoista taloushallintoa
palveluita tarjoavaa yritystä, kirjanpitoa tai palkanlaskentaa, tai vaikkapa ulkoista markkinointitoimistoa, niin silloin se ulkoistuskumppani, niin siitä tulee henkilötietojen käsittelijä, joka sitten toimii rekisterinpitäjän alaisuudessa ja ohjeiden mukaan. Ja sitten tätä kokonaisuutta, niin sitä täytyy pystyä toteuttamaan siten, että se on todennettavissa. Eli osoitusvelvollisuus, tämä oli sellainen uusi, mikä tuli tämän GDPR myötä. Tästä on monta kertaa ollut, mitä ollaan huomattu, niin tosi tulkinnanvaraista se, että mitä täytyy sitten todentaa. Ja meillä on siihen tuossa myöhempänä esittää semmoinen helppo 5 askeleen kaava, me sanotaan sitä Big Fiveiksi, GDPR:n iso vitonen, me tuon siihen vähän myöhemmin. Tässä on nämä keskeiset käsitteet, josta päästäänkin sitten seuraavaan, eli niihin GDPR:n kulmakiviin. Ja kulmakivinä mä olen laittanut tähän nyt 4, niitä voisi olla ehkä 6kin, mutta mä koitin typistää tämän mahdollisimman pieneen ja tiiviiseen kirkkaaseen pakettiin. Ja rekisteröidyn oikeudet, eli meidän ihmisten oikeudet on tässä ytimessä. Tämä lähtee kaikki niistä. Ja ne on tuossa lueteltu, mä en niitä tässä käy erikseen läpi. Ja sitten kun meidän henkilötietoja käsitellään, niin sille täytyy olla laillinen käyttötarkoitus. Puhutaan tämmöisestä kuin käyttötarkoitussidonnaisuus. Ja nyt kun henkilötietoa on päätetty käsitellä vaikkapa käyttötarkoitusta 1 varten, niin niitä ei myöhemmin saa käsitellä toista tarkoitusta varten, joka ei ole yhteensopiva sen ensimmäisen kanssa, ilman että sitä erikseen punnitaan, että mistä siinä on kysymys, ja päästään tuohon 3, joka on tuossa vasemmalla alhaalla, se henkilötietojen käsittely. Eli käyttötarkoitus, henkilötietojen käsittely, ja siellä tämmöinen kuin käsittelyn oikeusperusteet. Ja sitten nämä tietosuojaperiaatteet. Mä en niitä tietosuojaperiaatteita ole aloittanut tässä nyt, mä heitän nämä käsittelyn oikeusperusteet, koska niissä on paljon meillä parannettavaa, ei pelkästään Suomessa, vaikka koko EU-alueella. Mitä mä katson tuosta Enforcement Trackerista, niin oikeusperusteen puuttumisesta tai että se on väärä, niin siitä on annettu lukumääräisesti eniten sakkoja. Ja sen takia mun mielestä kannattaa oppia muiden virheistä sen sijaan, että tekee niitä itse ja oppii vasta sitten. Ja viimeisenä sitten tuo osoitusvelvollisuus, 4. kulmakivi, että puhutaan tämmöisestä kuin organisatoriset ja tekniset suojaustoimet, jotta se käsittelyoikeellisuus ensinnäkin toteutetaan ja sitten että se voidaan todentaa. Jotkut on verrannut tätä kirjanpitoon, koska tämä on jatkuvaa. Tätä ei voi tehdä niin, että tekee dokumentaation nyt tai teki sen vaikkapa 2018 ja sitten laittoi sen hyllyyn ja asia oli sillä selvä, vaan se lukee itse asiassa siellä tietosuojavaltuutetun toimistonkin sivuilla, niin viimeinen lause taas kuuluu jotenkin näin, että sitä dokumentaatiota on arvioitava säännöllisesti ja siinä toteutuksessa on oltava huolellinen. Eivät kerro kuinka usein tämä säännöllisyys on, mutta kyllä mä nyt heittäisin tällaisen, että varmaan kvartaaleittain voi olla syytä pohtia niitä, tai sitten tarvittaessa ainakin, mutta vähintään kvartaaleittain tarkastella vähän sitä, että hei, onko meidän tietosuojaselosteet ja kaikki ajan tasalla. Tässähän on tullut tosiaan muutoksia siihenkin, ja tuun siihen tuossa viimeisimmät uutiset osiossa sitten, että mikä siellä on aika monen yrityksen kohdalla muuttunut. Sitten mennään tähän toteutukseen. Otan tästä pikku hömpsyn vettä. Että miten tämmöistä sitten voisi toteuttaa tätä tietosuojaa. Tässä on tämä iso vitonen, mitä olen laittanut. GDPR on toteutus mitä ja miten. Kartoita, kuvaa, arvioi, informoi, hallinnoi. Eli ensin kartoitetaan, että minkälaisia henkilötietoja meillä on, mistä me saadaan niitä. Et voisi ajatella, että useimmilla yrityksillä on asiakkaita, sitten on prospekteja, eli sellaisia, joista me haluttaisiin, että ne on meidän asiakkaita, mutta ne ei vielä ole asiakkaita. Sitten meillä voi olla ihmisiä töissä, jolloin meillä on henkilöstöä. Me saatetaan tehdä jotain uutiskirjeen markkinointia, eli meillä on uutiskirjeen vastaanottajia.
joka tapauksessa meillä on sähköistä viestintää. Meillä on ehkä verkkosivun vierailijoista kerääntyy rekisteri, koska se IP-numero tallentuu sinne verkkosivujen ylläpitäjän logiin. Eli äkkiä tulee tämmöinen, heitän, että 6 rekisteriä, varmasti lähes joka ikisessä yrityksessä 6 tällaista ryhmää. Ne voisi olla mitä tahansa nimeltään, mutta mä käytän rekisteriä, koska se on jotenkin turha alkaa keksiä uusia termejä tälle alalle. Tämä on muutenkin ihan riittävän kompleksinen. Eli kartoitetaan, millaisia henkilötietoja meillä on, mistä me saadaan, laitetaan ne vaikkapa rekistereihin, asiakkaat, prospektit ja henkilöstö, sähköinen viestintä ja niin edelleen. Sen jälkeen kuvataan se tietovirta siitä, että mistä se tieto saadaan, mikä sen käyttötarkoitus on, mistä puhuttiin aikaisemmin siitä käyttötarkoitussidonnaisuudesta, ja sitten mikä on sen käsittelyn oikeusperuste, joita oli, niitä oikeusperusteita on suostumus, sopimus, oikeutettu etu, lakisääteinen velvoite, julkinen valta ja yleinen etu. Nämä 2 viimeistä on ehkä enemmän julkishallinnollisia, mutta nämä 4 ekaa, sopimus, suostumus, oikeutettu etu, lakisääteinen velvoite, niin ne on, mitkä on sitten yritysten käytössä pääsääntöisesti. Ja eli koko se tietovirta siitä, mistä saatiin se tieto, käyttötarkoitus, näin poispäin, aina sinne, että missä kohtaa siitä tiedosta luovutaan tai missä kohtaa se poistetaan tai mikä sen säilytysajan peruste on. Tämä koko kuvaus, niin siinä kohtaa pystytään arvioimaan niitä riskejä, koska tämä GDPR vaatii tällaista riskiperusteista lähestymistapaa, niin riskejähän on aika vaikea arvioida, ellei arvioi sitä, että miten se tieto siellä organisaatiossa kulkee. Ja saattaa mennä jossain kohtaa, että vaikkapa on jotain prospekteja tai tämmöisiä potentiaalisia asiakkaita, niin ne meneekin talosta ulos johonkin markkinointitoimistoon, jossa niitä jalostetaan edelleen. Niille lähtee vaikkapa jotain markkinointimateriaalia tai jotain vastaavaa. Niin tämä koko tietovirta, kun se kuvaa, niin siinä pystyy myös arvioimaan niitä riskejä, että hetkinen, sisältyykö tähän käsittelyyn jotain riskejä. Voiko ne tiedot vaikkapa jossain kohtaa joutua vääriin käsiin tai jotain vastaavaa. Ja sitten siinä yhteydessä päästään tuohon 3, joka on tosiaan tuossa vasemmalla alhaalla se arvioi. Arvioidaan nyt riskejä ja sitten on tällaisia dokumentteja kuin vaikutusten arviointi ja tasapainotesti. Tehdään ne, eli tässä puhutaan dokumentaatiosta. Informoidaan. Tässä kohtaa vasta voidaan tehdä se tietosuojaseloste, millä kerrotaan muille, että hei, että tällä tavalla me täällä sun tietoja käsitellään. Monta kertaa tässä törmään siihen, että on tehty ehkä tietosuojaseloste, joka on sekin kopioitu joltain kaverilta, ja sehän ei silloin voi olla mitenkään totuudenmukainen. Vähän kuin kopioisi tilinpäätöksen toiselta yritykseltä ja julkaisisi sitten sen, että samanlainen asia. Ja mikä merkitys sillä on, niin se liittyy siihen yritysten ja jopa kuluttajien kanssa tekemään kauppaan, että ihmisten tietoisuus kasvaa koko ajan ja ne, ketkä tietosuojan hoitaa kunnolla ja osaa viestiä sen, niin on kilpailukykyisempiä pitkässä juoksussa kuin ne, ketkä sitä ei ole sitten hahmottanut samalla tasolla. Ja sitten viimeisenä tuommoinen hallinnoi. Eli tämä kokonaisuus pitää hallinnoida niin, että se voidaan todentaa, niin kuin se kirjanpito, mistä mä aikaisemmin puhuin, että dokumentaatio täytyy tehdä, sitä pitää arvioida, sitä pitää suunnitella, vaikka joku vuosikello on hyvä työkalu, että suunnittelee sinne tietosuojatoimenpiteitä ja missä kohtaa tehdään joku auditointi ja näin poispäin. Näin tehtynä niin se dokumentaatio, niin se on tehty ja sitä pystytään hyödyntämään liiketoiminnan tukemisessa. Ja sitten jos et tätä itse haluat tehdä, niin tuossa on tämmöinen pieni mainos, että Easy GDPR-palvelulla nämä kaikki saa helposti haltuun. Näkyvimmät osa. Semmoisen tässä välissä saat Juha vähän hörpätä vettä ja jos edellisen slaidiin vielä menet, niin verkkoasema muun muassa käyttää tätä Easy GDPR-palvelua. Eli auttaa meitäkin siinä, että saadaan tietoa siitä, kun asiat muuttuu, päivittyy tai sitten tosiaan Juhan ja Mikan avustuksella ymmärretään myös, mitä se muutos tarkoittaa ja mitä tässä kaikella näkyvän taustalla pitäisi tapahtua, kun muutoksia tulee. Mutta että
todellakin kannattaa tutustua tähän palveluun. Jep. Mä oon keksinyt tällaisen hienon mainoslauseen kuin GDPR vaikea, easy GDPR helppo. Voiko sitä aina yksinkertaisesti laittaa, mutta joo, ei mainosteta sen enempää. Tässä ollaan palvelemassa osallistujia. Näkyvimmät osat. Evästepanneri. Mä oon ottanut tuohon nyt esimerkin siitä, että miten sitä ei pidä tehdä ja miten se pitäisi tehdä. Ja tästä on varmaan keskusteltu paljon. Tästä on se, että nyt kun joku tulee sinne yrityksen verkkosivuille, niin siinä yleensä ensimmäisenä on se evästepanneri. Niin nyt jos se, ketä sinne tulee, tietää tästä tietosuojasta jotain, niin jos ei se evästepanneri ole vaatimusten mukainen, niin se saattaa heti heittää sellaisen ajatuksen sen hetkinen, että ai miten tämä on näin. Ja yritystoiminta kuitenkin perustuu pitkälti luottamukseen. Luottamus on yrityksen arvokkain omaisuus. Et nyt jos siinä tulee joku epäilys, ei hetkinen, että näiden evästepanneri on tällainen tai pahimmillaan tietosuojaseloste ei ole lain mukainen, niin jääkö se kauppa toteutumatta? Ne ei kuitenkaan soita sinne, että oltaisiin muuten ostettu, mutta kun tämä ei ollut kunnossa. No, nämä on pieniä asioita, mutta laki on laki. Eli tuossa on ne vaatimukset, mä olen laittanut, että ne pitää olla samanarvoisia ne tahdon ilmaisut. Sitten siinä voi olla ja pitääkin olla linkki niihin muihin asetuksiin ja ei valmiita rastituksia. Että kaikki, missä on valmis rasti, niin se on niin kuin semmoinen no. Ja tuossa on nuo esimerkit siitä, että salli tai salli. Jos se on 2 sallia tai hyväksy kaikki, hyväksy muut kaikki, hyväksy vain pakolliset, niin silloinkaan ei ole 2 samanarvoista kuin 2 hyväksyä. Eli jos haluaa, että se on lain mukainen, niin tuossa alla toi esimerkki, se on Traficomin sivuilta, mä ottanut siihen, joka on hassusti tietosuojaa viranomainen on tietosuojavaltuutetun toimisto Suomessa, mutta evästeiden osalta se on Traficom. Ja Traficom on tehnyt sen esimerkillisesti. Hyväksyt, et hyväksy, 2 samanlaista laatikkoa, ne on samanväriset, niin se ei kikkautu millään väreillä eikä koolla eikä millään muulla. Hyvin yksinkertaista. Yllä olevat esimerkit ei ole lainmukaisia ja alempi on. Sitten toinen on tämä tietosuojaseloste. Ja siinä on se antaa vielä tarkempaa kuvaa siitä, että kun sen tehtävähän on informoida rekisteröidyille eli meille kaikille, että hei, miten se organisaatio meidän tietoja sitten siellä käsittelee, mihin tarkoituksiin ja näin poispäin. Niin laki määrittelee tälle tietyn sisällön, mitä siellä täytyy kertoa. Mutta se ei määrittele pelkästään sitä, vaan puhutaan myös informoinnin oikea-aikaisuudesta. Ja se ei sano sitä, että se pitäisi olla verkkosivuilla, mutta kyllä mä sanoisin näin, että kyllä se on kätevin paikka siitä kertoa, koska mitä jos joku haluaa tietää siitä, sitten se laittaa sähköpostia, että voinko saada nyt tämän ja tämän tietosuojaselosteen, niin jonkunhan täytyy siellä yrityksessä kaivaa se tietosuojaseloste ja laittaa se menemään, ja tämä kaikki on ylimääräistä työtä, ja silloin ei myöskään tuo viimeinen, tuo läpinäkyvyyden vaatimus toteudu. Ja tämä läpinäkyvyys ja ymmärrettävyys on sellaisia asioita, että se tarkoittaa sitä, että tämmöinen tietosuojaseloste täytyy kirjoittaa sellaiseen muotoon, että siitä se, ketä sitä lukee, niin ymmärtää mahdollisimman helposti, mistä on kysymys. Ja ne oikeusperusteet tulee olla siellä. Niiden oikeusperusteiden merkitys tässä on se, että rekisteröinnin eli meidän oikeudet riippuu pikkusen, ne vaihtelee hiukan riippuen siitä, mikä se käsittely oikeusperuste on, joita oli siis suostumus, sopimus, lakisääteinen velvoitteet ja oikeutettu etu. Ja varmaan sen takia sieltä on niitä eniten sakkoja tullutkin, koska GDPR-ytimessä on ne rekisteröinnin oikeudet. Ja sitten taas ne oikeudet ei välttämättä toteudu kauhean hyvin, jos ne oikeusperusteet eivät mätsää sitten sen käyttötarkoituksen kanssa oikein, jotta se rekisteröity voi niitä oikeuksia käyttää. Ja mä oon ottanut muutaman esimerkin, että siinä on asiakkaat, prospektit, henkilöstö. Että laki ei sano, että nämä täytyy kaikki tehdä omilla selosteillaan, mutta mä ihmettelen sitä, että miten tämmöisen voisi tehdä yhdellä selosteella siten, että se olisi ymmärrettävissä.
sen rekisteröidyn näkökulmasta. Rekisteröidyt ei kaikki ole ollenkaan tietosuojan ammattilaisia, vaan ennemminkin päinvastoin. Niin se pitää kirjoittaa siihen muotoon, että se on yksilöllisesti ymmärrettävissä. Piste. Pahin, mitä mä näin, oli jos ollut 27 sivua tietosuojaselostetta. Yksi toimija, ja mä ihmettelen, että kuka sitä jaksaa lukea edes loppuun, mutta helpostihan tässä ajatellaan, että nämä on tämmöisiä dokumentteja, ja niitä ei kukaan lue. Ei kaikki luekaan, mutta niiden määrä, jotka niitä lukee, niin niiden määrä kasvaa koko ajan. Tietoisuus kasvaa, eikä vähiten näiden kaikkien tietovuotojen ja tietoturvaloukkausten myötä, koska ne päätyy lähes kaikki tuonne julkisuuteen. Hyvin harvoin saa mitään sakkoja, mutta mä uskon, että suurempi rangaistus on se, että mahdollinen tietoturvaloukkaus, että joku leväperäinen toiminta aiheuttaa sen, että yritys tai ehkä jopa vastuuhenkilöt niin on tuolla julkisuudessa. Ja sitähän nyt ei kukaan varmaankaan halua. Josta päästään näihin tietosuojapuutteisiin ja niiden riskeihin. Mä olen laittanut tuohon tuommoinen kauppojen menetys. Ja tämä liittyy siihen, että nyt jos ne ostajat tarkistaa sitä tietosuojatasoa etukäteen niistä tietosuojaselosteista, mitkä on sen näkyvin osa, jos ne ei ole lainmukaisia, niin helposti tulee jo sellainen ajatus, että mikä muu siellä firmassa on hoidettu samalla pieteetillä, eli mahdollisesti yhtä leväperäisesti. Pahin, mitä mä oon nähnyt, tai pahimmat, mitä ollaan nähty, niitä on nykyään vähemmän, mutta niitä oli vielä tuossa parikin vuotta sitten enemmän, niin tietosuojaselosteessa luki vastuuhenkilö oli nimeltään etunimi.sukunimi, ja rekisterinpitäjä oli Oy Yritys AB. Niin se tarkoittaa sitä, että se on jostain saatu se pohja, se on roiskattu sinne nettisivuille, niin kyllä tällaisen julkaisu tarkoittaa, tietysti se tuskin kukaan sitä tahallaan tekee, mutta tarkoittaa, että asiaan ei ole edes yhtään paneuduttu. Ja siitä voi tulla sellainen olo, että onko siellä jotain muuta sitten, mikä hoidetaan ihan samalla tavalla. Eli voi menettää kauppoja, ja mä uskon, että tämä on se suurin riski. Selvityspyynnöt. Meillä on joku reilu 1000 asiakasta ostanut meidän EasyGDPR-palvelun jo, ja siihen sisältyy tämmöinen asiantuntijatuki, niin meillä on tullut meidän asiakkaille muutamia niitä selvityspyyntöjä, jossa joku, ja nämä on kaikki liittynyt toistaiseksi asiakastilanteisiin, jotka on päättynyt eri merkeissä, kun ne on alkaneet. Eli ihmiset käyttää viranomaista jonkunnäköisenä kostotoimenpiteiden vipuna. Ja sitten ainakin yksi keisi oli, missä oli entinen työntekijä, joka väitti jotain. Ja sitten oli mennyt tietosuojavaltuutetun toimistolle, tehnyt siitä kantelun, ja sitten sieltä oli tullut selvityspyyntö, missä oli pyydetty selvittämään näitä asioita. Eli nämä on ehkä ne keskeisimmät riskit, mitkä tässä tulee. Ja sitten on noita sakkoja tuossa, mikä on se 2-4%. Suomessa on ollut aika vaatimattomia toistaiseksi. Tulevaisuus näyttää, mihin suuntaan se menee. Sitten siellä voi olla muitakin tietysti, että tulee vaikkapa se henkilötietojen käyttökielto. Mä en muista, Suomessa on taitaa olla 1 tai 2 keisiä, missä on tämmöisiä tullut. Niitä kaikkihan ei päädy tuonne julkisuuteen, koska vaan nämä sakot päätyy julkisuuteen. Niitä kaikkia päätöksiä, mitä TSV tekee, niin niitä pitäisi varmaan erikseen pyytää sit sieltä toimistolta. Meillä olisi Juha kysymys täällä, jos Joo. maltat. Eli tietosuojaselosteeseen liittyen kysymys, ja oikeastaan 2 kappaletta. Voiko tietosuojaseloste olla verkkosivuilla vain englanniksi EU-alueella? Mä sanoisin, että ei. Ja tämä liittyy siihen, että Belgiassa tai Hollannissa, joku näistä Alankomaista, niin siellä on annettu 1 sakko johtuen siitä, että tietosuojaseloste oli englanniksi, mutta kohdeyleisön keskiverto, tai siis se peruste siihen oli joku tällainen, että se keskiverto kohdeyleisö, niin heidän englanninkielen taitonsa, että katsottiin, että se englanninkielen taito ei riittävä. Eli nyt jos asiakkaat ovat kaikki vaikkapa, jos on suomalainen yritys ja asiakkaat on kaikki ulkomailla, niin miksei? Ja
sanotaan näin, että on vaikea kuvitella siitä, mitä seuraamuksia tulisi. Mutta tuolla Alankomaissa tuli tällainen. Mä en tiedä, onko se lainvoimainen, mutta tästä on 2-3 vuotta jo aikaa. Ja jos asiakkaina on myös suomalaisia, niin mä tekisin kyllä myös suomeksi. Mutta se, että jos kohdemaa olisi vaikkapa Kroatia, niin ehdottomasti kroatiaksi, jotta välttyy siitä, koska sieltä tulee se läpinäkyvyys ja ymmärrettävyysvaatimus. Voidaanko olettaa, että se kohderyhmä, kenelle se on tarkoitettu, kaikki osaa englantia. Jos on vaikka joku IT-palvelu, joka on englanniksi ylipäätään tehty, ja kohdeyleisö on IT-ammattilaiset, niin joo, mun mielestä silloin on perusteltua. Tämä on niinku se, että kun sitä pohtii, että mikä on se kohdeyleisö, ymmärtääkö ne sen, voidaanko sanoa, että se palvelee just tätä väkeä ja he osaa sen kielen, niin silloin joo. Toivottavasti, tämä oli vähän monisanainen vastaus, mutta toivottavasti siitä sai selvää, että Yes. ei suoralta käsin ei voi sanoa, että se riippuu siitä tosiaan, että kuka on se Yleisömielessä. Kyllä, Joo. koska sitä varten sitten se vielä tehdään. toinen kysymys. Voiko GDPR olla PDF-tiedosto, puhutaan varmastikin tietosuojaselosteesta, vai pitääkö se olla esimerkiksi verkkosivumuodossa? Se voi olla niin kuin GDPR ylipäätään on hyvin teknologianeutraali, eli millä se on tehty, niin on irrelevanttia. Eli se voi olla hyvin PDF tai että se ei sen tarjolla mikään HTML tai mikään muukaan. Easy GDPRstä ne pystyy helposti jakamaan sinne. Tuossa tulee tietysti se ylläpitohaaste. Nyt jos se on PDF, se ladataan sinne verkkosivuille, sitten siihen tulee joku muutos, niin silloin se pitää muistaa se vanha poistaa, ladata, tehdä taas uusi PDF ja viedä se sinne verkkosivuille. Siinä on sitä hallinnollista hommaa enemmän. All right, jatketaan sitten eteenpäin. Kiitos. Yes. Me oltiin tästä. Joo, ei mässäillä sakoilla, niillä on mässäilty ihan riittävästi. Muistan silloin, kun GDPR tuli, niin oli kauhean mediavirta siitä, että kuinka kaikki asiat vaatii suostumuksen ja sitten sakkoja tulee koko ajan. Jos katsoo tätä valtiontaloutta, että en ihmettele, että vaikka jossain kohtaa ne aktivoituisi sakottamaan yrityksiä, mutta tässä on viimeisimpiä uutisia. Mun mielestä tämä on tärkeä osa. Täällä on tämmöinen kuin sanktioperusteiden yhdenmukaistaminen, joka pikkusen liittyy tuohon tietysti noihin sakkoihin. Ja tämä oli viime vuonna alkanut projekti, mä en tiedä onko se jo päättynyt. Ja tässä oli niin kuin EDPT, joka on niin kuin valvoo kaikkien maiden tietosuojavaltuutettuja, niin Suomea kuin vaikka Kroatiaa tai Belgiaa ja niin poispäin. Niin ajatus, ja tietysti tämä kuulostaa loogiselta, GDPR on suoraan sovellettavaa lainsäädäntöä kaikissa Euroopan maissa sellaisena, ja jokainen maa voi sitten sen päälle vielä tehdä kireämpää, tiukempaa lainsäädäntöä, mutta se on niin se vähimmäisvaatimus. Niin se, että se sanktioperusteet olisi samanlaisia, että nyt jos tekee tällaisen rikkeen Belgiassa tai Saksassa tai Ranskassa tai Suomessa, niin niistä saisi vastaavan kaltaisen seuraamuksen sitten, onko se sitten sakko tai mikä se onkaan, mutta ei niin, että Espanjassa saa sakon ja sitten Ruotsissa ei saa mitään. Mikä kuulostaa tietysti ihan loogiselta, että se olisi samankaltainen. Sitten toinen on tämmöinen informoinnin oikea-aikaisuus, eli ne tietosuojaselosteet, se on tämän vuoden tietosuojapäivä, joka oli muistaakseni tammikuussa, olisiko ollut 22. päivä tammikuuta, niin tietosuojavaltuutetun toimisto julkaisi nämä vuoden 2023 kärkihankkeet. Niin yksi niistä kärkihankkeista oli tämä informoinnin oikea-aikaisuus ja läpinäkyvyys, mistä mä otin tuossa pari slaidia sitten esillekin sitä tietosuojaselostetta, mikä sen merkitys on. Sitten toi EU ja USA välinen tietojen siirto. Tämä on ainakin, mitä on tuolla asiakkaiden kanssa ollut tekemissä, niin aika harva sitä on tietysti sillä tavalla mieltänyt, että tuossa on yhdenkin asiakkaan kanssa niin paljonkin käyty keskustelua tästä. Mutta nyt 10.7. astui voimaan tämmöinen, olisiko ollut presidential order Amerikassa, joka sitten mahdollisti tämän, mutta on tällainen riittävyyspäätös saatu. Eli EU on todennut, että Yhdysvallat
on toteuttaa riittävät suojaustoimet, jotta meidän EU-kansalaisten rekisteröityjen oikeudet toteutuisivat. Et siellä on muun muassa tämmöinen valituspiste luotu, mihin sä voit niinku valittaa, jos sä koet, että sun oikeudet ei toteudu. Ja tämän nimi on tietosuojakehys, eli Data Privacy Framework, DPF. Ja tämä korvaa nyt siis siellä on sellainen, on tarkistettavassa netistä, mulla ei ole tuossa nyt sitä linkkiä, mutta se löytyy kyllä. Eli ne yhdysvaltalaiset yritykset, jotka on liittynyt tähän DPF-ohjelmaan, eli tähän Data Privacy Frameworkiin, niin heidän osaltaan voi käyttää siirtoperusteena tätä tietosuojakehystä. Ja se pitää tarkistaa, että se firma on siellä. Tästä tulee tietysti se mieleen, että mitä sitten, jos se firma poistuu sieltä, mutta ylimääräistä ylläpitoa sekin. Mutta siihen perustuen voi nyt sitten tietoa esimerkiksi käyttää jotain O365, vaikkapa kun semmoinenkin saattaa jollain Suomessa olla käytössä olla. Eli aikaisemmin sitä on voinut käyttää tämmöisellä SCC, eli Standard Contractual Clauses, joka on siis vakiolausekkeisiin perustuen ja jonkinnäköisiä vastaavia, ja sitten tehdä jotain tarvittavia lisätoimenpiteitä, mitä ne sitten ovat olleetkaan. Mutta se on ollut, tämä edestakas huopaaminen ei ole mikään mun suosikkialue, että tämä on nyt jo 3. sopimus. Pahaa pelkään, että tämäkin tulee menemään roskikseen, koska se NOYB Max Schrems, joka näitä valituksia tekee, niin jollei se ole sitä valitusta sinne vienyt sinne EU-tuomioistuimeen, niin varmasti valmistelee sitä. Ja taas ollaan, mitä sitten jos tämä sopimus terminoituu, niin me ollaan taas siellä lähtötilanteessa. Mutta tällä hetkellä tietoja yhdysvaltalaisen toimijan eli alihankkijan kanssa, niin jos se on liittynyt siihen DPF-ohjelmaan, niin tietojen siirron peruste on riittävyyspäätös ja tietosuojakehys. Muistakaa päivittää tietosuojaselosteenne sen osalta. Eli lähes kaikille tulee siitä suoraan hommaa. Ja tuohon liittyen meillä olisi kysymys täällä. Eli mainitsitkin O365, ja tässähän puhutaan nyt sitten niin kuin Microsoftin järjestelmistä, mutta mitä sitten Googlen järjestelmät? Löytyykö listalta Google Analyticsia? Google löytyy sieltä, mutta olisiko niin, että 2-3 päivää, muutama päivä sitten, mä olin Amerikassa itse just, mä olen vielä vähän jetlagissa, niin se Alphabet, vai mikä se memoyhtiö on, niin joku sanoi, että sitä ei sieltä löytynyt. Mutta mä sanoisin, että kun se Google löytyy, niin sitä voi silloin sen puolesta siirtää. Toki Google Analytics työ mukana on sitten muita haasteita, että se ei kyllä GDPRn kautta ole sit muuten kauhean kosher, koska se Google Analytics, varsinkin se 4, niin sehän tulee yhdistämään tietoja sitten taas alkuperäisen käyttötarkoituksen kanssa yhteensopimattomalla tavalla. Eli nyt kun sulla on Google-tili, niin se tulee yhdistelemään erilaisia tietoja sieltä. Ja sehän on heidän bisnes, jos he haluaa omaa liiketoimintaansa kampittaa. Voisin tuolla sanoa välihuomautuksen, että ne, jotka käyttää GA:ta, niin tutustukaapa sellaiseen kuin matomo.org. Se on laillinen ja toimii käytännössä samalla tavalla kuin GA, mutta on EU:n hyväksymä, eli matomo.org. Sieltä löytyy riittävä tieto. Joo, hyvä lisäys. Mä olin just heittämässä saman Matomon, että me itse siirryttiin käyttämään Matomoa silloin joskus 2 vuotta sitten. Mä en muista, kun tuo GAsta tuli ensimmäiset sakot. Mutta joo, toi USA, tämä tiedonsiirto, niin se varmastikin aiheuttaa niin kuin liikettä siellä hallinnollisella tasolla. Syksyn sakot Suomessa. Yksi kysymys täällä. Kun tällainen on Jenkkien suunnasta, niin onko Kiinan päässä nyt sitten mitään vastaavan tyylistä? Eli siellähän kuitenkin on keskustelussa ollut TikTokit ja tämän tyyppiset alustat, niin mites näiden kanssa? Ei ole mulla tietoa, että Kiinaa olisi vielä lisätty sinne EUn hyväksymien maiden listalle, joka nekin löytyy sieltä netistä se lista, tai että heidän kanssaan olisi tehty tämmöinen sopimus. Että joo, kyllä tämä TikTokhan on kielletty aika monessa yrityksessä tai ainakin valtionhallinnossa ja tuolla. Tämä ei ole yksinkertaista tämä homma, mutta
mä ihmettelen sitä, että miten Yhdysvaltojen kanssa tämä siirto on näin vaikeaa, kun me ollaan liittolaisiakin nykyään, mutta esimerkiksi sinne Venäjälle, niin sen tietojen siirtäminen, niin se on ollut niin kuin ihan ok sitten. Nämä ei tunnu ollenkaan järkeenkäyvät nämä asiat mun mielestä. Viittaan tässä tähän päätökseen, missä oli tämä taksifirma, mikä se nyt sitten nimi Yango, kun se nyt on, että ne tiedot siirtyy siihen itänaapurin puolelle. Ja siinä oli, meidän TSV oli hetkinen kieltänyt sen, mutta nyt on vissiin taas sallittu. Tilanteet elää. Yes, mennään vaan eteenpäin, kiitos. Syksyn sakoista Suomessa, että täällä on pari sakkoa tullut tuossa yksi tuli syyskuussa psykoterapia toimia, joka tarkoittaa siis, mä veikkaan, että yhden hengen yritys, koska tuskin Suomessa on kovin montaa firmaa, missä on useampi psykoterapeutti, niin ne sai 1 600 € sakkoa. Ei ole tietysti paljon, mutta jos se on joku yksittäinen yrittäjä, niin sehän on suoraan hänen lompakostaan sitten pois. Niin tarkastusoikeuden puutteellinen toteuttaminen, eli siellä oli joku asiakas sitten pyytänyt saada niitä tietojaan ja sitä tarkastusoikeutta ei ollut toteutettu siten, kun laki olisi se vaatinut ja sitten se oli siitä sitten suivaantunut ja tehnyt kantelun ja sitten se eteni niin, että siitä annettiin sakkoja. Toinen oli tämmöinen yrityshakemistopalvelu ja siellä oli myös vähän samankaltainen tilanne, että siellä oli joku asiakas halunnut niitä puhelutallenteita itselleen ja niitä ei ollut alun perin toimitettu ja sitten oli kuitenkin jossain kohtaa toimitettu, siinä oli ollut tällaista kirjeenvaihtoa ja tietosuojavaltuutetun toimisto oli niin sanotusti vähän painostanut niitä toimimaan lainmukaisesti, mutta oli antanut sitten 23 tonnia sakkoa, että tuommoiset on nyt tässä syksyllä. Suomessa on aika vaatimattomia nuo rangaistukset ja niin kuin mä sanoinkin tuossa aikaisemmin, niin mä en uskon, että ne keskeisimmät uhat niistä puutteista on ne muunlaiset, on kauppojen menetys, mahdollisesti mainepuolet, että jos ne joutuu tuonne julkisuuteen, niin kuin tämä kuljetusyritys, joka joutui sen tietomurron yhteydeksi niin uhriksi, ja oliko se nyt 84 000 tiedot jo vuotanut. Ne voi olla, että siitä tulee myös sakkoseuraamuksia, mutta siihen menee niin paljon aikaa, että me ei vielä tiedetä, että mitä se tulee olemaan. Mennään eteenpäin. Yleisimmät harhat GDPR:ssä. No ne on näitä, että ei käsitellä henkilötietoja. Ja se, niin kuin mä sanoin, että se on siitä varmaan 1,5 vuotta jo aikaa siitä tutkimuksesta, mikä Suomen yrittäjät teki, niin se oli aika hälyttävää, jos 40% ei ymmärrä käsittelevänsä. Eli ei olla niin kuin sisäistetty sitä, mistä on kysymys. Tai sitten, että meillä on tietosuojaseloste ja ajatellaan, että se on kaikki. Se tietosuojaseloste on kuitenkin vain se jäävuoren huippu tälle kaikelle. Se on se lopputulos siitä kaikesta, mitä siellä alla on. Näihin törmää joskus, mutta tätä, että joku muu hoitaa sitä, että vaikka kirjanpitäjä hoitaa, niin ei hoida. Kirjanpitäjä ei ole tietosuoja-ammattilainen. En ole vielä kertaakaan törmännyt yhteenkään kirjanpitäjää, joka on siis osannut tietosuojaa, muuta kuin sen osalta, että ne toimittaa sen sopimuksen, TPA-sopimuksen sieltä. Se on ainoa tietosuojatoimenpide, mihin on törmännyt. Tai sitten tarvitaan suostumus joka asiaan. Ja tämä on semmoinen yleinen ylitulkinta, koska minulla on tuossa seuraavalla slaidilla esimerkki. Tosi usein törmää tällaisiin webinaareihin ja vastaaviin, ja siellä on tämmöinen kohta, tai ylipäätään lomake. Ja sitten olen lukenut ja hyväksyn rekisteriseloste. Ensinnäkin rekisteriseloste on vanhaan lakiin perustuva dokumentti. Tietosuojaseloste on vähän kuin rekisteriseloste, mutta laajempi. Eli se on niin kuin nykyisen lain mukainen informointiasiakirja ja rekisteriseloste on sen vanhan lain mukainen. Mutta tämmöisellä rastilla tuossa ensinnäkin, niin mä en tiedä mitä sillä haetaan. Mä veikkaan, että siinä on ajateltu, että haetaan suostumusta. Mutta se ei ole pätevä suostumuksen antomekanismi tuolla tavalla, koska sä et voi niin kuin antaa suostumusta kaikkiin niihin käyttötarkoituksiin, mitä siellä tietosuojaselosteella mahdollisesti on. Tai siellä tietosuojaselosteella ei ole puhuttu mistään suostumuksista, vaan suostumus on aina niin kuin yksiselitteinen tahdonilmaistu jollekin. Vaikkapa suostun siihen, että juon kahvia. En suostu siihen, että kirjoitan samalla kynällä jonnekin.
Tämä on niin kuin se ajatusmalli maailman tuosta suostumuksesta. Eli toi on niin kuin puppua ja huttua. Jos teillä ollaan tuommoinen käytössä, ottakaa pois, koska se antaa heti kuvan, että ette niin kuin tiedä, mitä te teette. Tämä on tuolla meidän tietosuojayhdistyksen hallituksen sisäisessä keskustelussa, niin me ihmetellään näitä asioita, että onko joku konsultti keksinyt tällaisen asian. Mutta suostumus on vain yksi käsittelyperusteita. Ja sitten päästään vähän näihin käytännön asioihin enemmän. Sähköinen markkinointi ilman aikaisempaa suhdetta, B2B, B2C. Eli nyt jos sä lähetät uutiskirjettä ja sulla ei ole aikaisempaa suhdetta, eli ne eivät ole sinulta ostaneet mitään, niin yritykseltä yritykselle, jos se tuntuu, että se palvelu tai tuote liittyy sen niin kuin asemanvaltuutuksen perusteella tämän ihmisen vastuualueeseen, tämä on aika laaja tulkinnanvarainen asia. Mutta jos se on niin kuin B2B-palvelu, oikeutettu etu on silloin käsittelyperusteena siinä. Tasapainotesti täytyy tehdä. Kirjeessä täytyy olla linkki tietosuojaselosteeseen ja opt-out, eli poistuvo unsubscribe, eli poistakaa minulle postituslistalta linkki. Ja nyt jos tehdään yritykseltä kuluttajille, ja siellä ei ole esimerkiksi maksutapahtumaa, niin sitten suostumus pitää olla siihen uutiskirjeeseen. Ja se pitää olla niin kuin todennettavissa, että miten se on annettu ja miten se suostumus voidaan perua, koska lain mukaan suostumus täytyy olla peruuttavissa yhtä helposti kuin se annettiin. Eli tämä on niin kuin tämä ero näissä. Ja tässä arjen tietosuojassa tuolla alhaalla on sitten vielä otettu nämä esimerkit, mutta yritykselle, niin muistakaa ne tietojen käsittelysopimukset, eli DPA-sopimukset ja ohjeet. Eli käsittely ilman sitä sopimusta on laitonta. Tämä luki jossain ihan hiljattain. Että näihin keskitytään kyllä tänä päivänä enemmän. Kilpailutus ja GDPR, erotus ja tietosuojan laadulla ja uutiskirjeessä oikeutettu etu. Ja sitten taas yritykseltä kuluttajalle. Tämä menee vähän ristikkään, mutta siellä on se kameravalvonta aika monessa firmassa. Niin muistakaa se, että oikeutettu etu on siellä se käsittelyperuste, vaatii tasapainotestin. Ja siitä täytyy olla tietosuojaseloste saatavilla. Sitten jos tapahtuu tietosuojaloukkaus, sen kuvaus ja arviointi ja uutiskirje yritykseltä kuluttajalle, niin mä oon tehnyt tällaisen, mä jostain seminaarista sen poimin, että miten määritellään se, että mitä siinä voi käyttää, niin maksutapahtuma tarkoittaa sitä, että joku on ostanut sulta jotain sopimukset, eli se syntynyt sopimus, silloin voit lähettää uutiskirjan siihen vedoten. Ja edelleen pitää olla poistakaa minut postuksesta linkki sekä linkki tietosuojaselosteeseen. Ja sitten jos ei siellä ole maksutapahtumaa, niin sitten täytyy olla se suostumus niiltä. Et siinä ei voi oikeutettua etua käyttää. Ja luottamus on yrityksen niin kuin arvokkainta omaisuutta. Tuosta vielä tuosta GDPR-kelpoisuudesta. Toimittajan valintakriteeri, työnantajan mielikuvaa ja kilpailuetua. Kun asiat on, me ollaan niin ajateltu näin, että yritys, joka on hoitanut asiansa ei pelkästään tietosuojan, vaan ylipäätään hoitanut asiansa lainmukaisesti, niin kyllä se pitkässä juoksussa on kilpailukykyisempi kuin sellainen, jolla nämä asiat sakkaa. Tämä on meidän uskomus. Vaatimuksista kilpailueduksi. Eli miten tämä GDPR käännetään liiketoiminnan vauhdittajaksi, niin sisäistä vaatimukset, kulmakivet, toteuta tarvittava dokumentaatio, ylläpidä sitä ja sitten viesti siitä. Eli miten sä viestit sen, että hei, meillä on tietosuoja hoidettu näin ja näin ja näin, koska kasvavasti ihmiset penää ja arvostaa sitä, että miten meidän tietoja käsitellään. Vaadi kumppaneet sitä, lakikin vaatii sen vaatimaan kumppaneilta, niin muista vaatia. Koska rekisterin pitäjä vastaa käsittelystä. Nyt jos käsittely on ulkoistettu henkilötietojen käsittelijälle, henkilötietojen käsittelijä tekee virheen, rekisterin pitäjä vastuussa. Tässä oli tämän aamun pläjäys. Ja tuossa on tällaiset pari, mitä voi tehdä, jos haluaa keskittyä asiaan hiukan, niin on tarkistaa oma GDPR-tila. Siellä on helpot kyllä, ei, en osaa sanoa.
vastausvaihtoehdot, siitä saa raportin. Ja siellä on lyhyt ja pitkä, eli en muista millä nimellä nyt on, mutta siellä on kumminkin 2 vaihtoehtoa. Lyhyen vastaamiseen menee ehkä minuutti ja siihen pidempään menee ehkä 5-10. Se pidempi on laajempi ja antaa vielä enemmän niin kuin selkänojaa, että mitä mahdollisesti pitäisi tehdä. Valitsee sieltä vaihtoehdon tai sitten tilaa maksuttoman konsultoinnin, jos se tuntuu. Tai vaikka molemmat. Kiitos ja sitten saa kysymyksiä heittää. Sopivasti 10 minuuttia aikaa. Kiitoksia Juha. Onko Mikalla jotain täydennettävää ennen kuin kysymyksiin hypätään? Täällä on nimittäin aika monta kysymystä. No, ehkä ihan nopea täältä asiakasajapinnasta, niin sen on huomannut nyt tässä viimeisen sanotaan vuoden puolentoista aikana, niin se tietoisuus on lisääntynyt. Eli mä käyn aika usein keskustelun siitä että kävin katsomassa kotisivut eikä siellä ollut mitään mainintaa tietosuojasta, niin en ottanut sinne edes yhteyttä. Eli niin kuin tällä alkaa olla, en voi arvioida, että kuinka paljon merkitystä vielä tässä vaiheessa, mutta se vaikuttaisi ainakin siltä, että ollaan siirtymässä pikkuhiljaa sinne vähän niin kuin, sanotaan, että se tietosuojan lamppu on syttynyt, että sillä onkin jotain merkitystä tässä koko hommassa. Ja jos mä ajattelen ihan henkilökohtaisesti, niin no ehkä vähän ammatinkin puolesta, niin kyllä mä katson aika tarkkaan nuo tietosuojaselosteet ennen kuin mä tilaan mitään mistään. Ja se banneri on tosiaan se, että jos siihen tulee kaiken maailman vaihtoehtoa sun muuta, niin ensimmäisenä tulee mieleen, että jaa. Jos mä laitan tonne mun omat tiedot, niin mitenhän ne sitten oikeasti on turvassa siellä vai onko? Kyllä niin kuin sanottu, kun se tietoisuus lisääntyy, tieto lisää tuskaa tässäkin tapauksessa, niin kyllä siinä alkaa, niin kuin, se silmä tottuu katsomaan niitä asioita pikkasen eri tavalla. Yes. Kiitos Mika. Kysymyksiin hypätään. Ihan ensimmäinen liittyy, mitä tuossa Juha äsken mainitsit, kameravalvonta. Eli onko kameravalvonta GDPR:n alaista työtiloissa? On, se on GDPR:n alaista ja siinä on tällainen erikoisuus, että nyt jos se ei tallenna ollenkaan, niin sillä on joku oma päätös, että Suomessa vaikka EDPP, eli GDPR sanoo, että se on GDPR sovelletaan, mutta Suomen tietosuojavaltuutettu Reijo Aarnio on aikanaan ollut sitten tekemässä tämmöistä niin kuin päätöstä sen suhteen, että jos ei se tallenna, niin silloin se ei olisi GDPR-alasta, mutta kuten sanottu, tässä on pieni ristiriita, että mä sanoisin, että se on aina GDPR-alasta, tallensi se tai ei, koska vaikka sitä ei tallenneta minnekään, niin se kuitenkin prosessoi sen sekunnin osan sitä kuvaa. Mutta joo, kyllä se on GDPR-alasta aina, että oli se työtilat tai ulkotilat tai mikä vaan. Ja siellä työtiloissahan täytyy muistaa, että tulee tämä Suomen erikoisuus, eli työelämän tietosuoja, jossa sitten taas määritellään siitä tarkemmin, että työntekijöitähän ei saa seurata sillä niin kuin vaikka yksittäistä työntekijää tai tällaista. Mä en muista sitä niin tarkasti, miten se menee, mutta sitten siitä on laajemmin siellä sitten. Yes, kiitoksia. No sitten täällä on kysymys, että mitä uutiskirjetyökalua voi käyttää? Tuossa puhuttiinkin vähän tästä, että DPF-ohjelmaan liitetyt yritykset, mutta onko jotain muuta, mitä tästä tulee mieleen tästä kysymyksestä? Tai jotakin ohjenuoraa, ei nyt tarvitse välttämättä brändejä alkaa luettelemaan. Eikä mä niitä osaiskaan luetella, niitähän aika paljon on kotimaisia. Siis Varminhan on eurooppalainen yritys, joka toimii Euroopassa. Se on niin kuin ehdottomasti GDPR-koskerein, koska sitten taas MailChimpikin on saanut Saksasta aikanaan bänniä, mutta Saksa on niin erikoinen, kun siellä on niitä omia osavaltioita ja siellä on pikkusen, jotkut niistä tulkitsee vähän tiukemmin GDPR kuin toiset. Ja tämmöinen niin kuin vaihtelu tässä ei ole ollenkaan omiaan helpottamaan tätä asian sisäistämistä. Mutta jos toimija on vaikkapa amerikkalainen ja se löytyy sieltä DPF-listalta, niin silloin se on tällä hetkellä ihan ok käyttää sitä, että silloin se tietojen siirtoperuste on se tietosuojakehys. Yes.
Sitten täällä on semmoinen kysymys, että kun tässä puhuttiin paljon tietosuojaselosteesta, niin mikä on saavutettavuusseloste ja mihin se liittyy? Joo, hyvä. Nämä menee joskus sekaisin ja tähän liittyy siihen toiseen lainsäädäntöön, jonka nimeä nyt en muista, mutta saavutettavuus tarkoittaa sitä, että ihminen, joka on vaikkapa sokea tai muuten, niin kuin, hän on jotain muuta tällaista, että hän ei niin kuin pysty saamaan sitä informaatiota, vaikkapa tulee mieleen, että jos vaikkapa ei osaa lukea, niin miten se tieto toimitetaan hänelle sitten. Ja sen takiahan on tällaisia ohjelmia, jotka lukee sitä nettisivua. Tai sitten esimerkiksi tietosuojaselostehan voisi olla vaikkapa sarjakuva, se voisi olla video. Ja tätä muistaakseni Englannin tietosuojavaltuutetun toimisto käyttikin sellaista se oli niin kuin se on sarjakuva muistaakseni. Mutta ongelmasta tulee se, että sen päivittäminen on ihan mahdotonta, että sinne muuttuu jotkut asiat, niin pitäisi uudestaan kuvittaa koko juttu. Et se on hauska ajatus, mutta sitten taas käytön kannalta se ei ole kestävä. Mutta saavutettavuus liittyy tuohon, että ihminen, joka ei pysty niin kuin, kuten keskivertoihminen vaikkapa lukemaan sen informaation, niin miten se informaatio toimitetaan hänelle. Eli lukusoftiahan on, jotka lukee sitä vaikkapa PDF tai tällaista, niin niitä löytyy tuolta. Yes, ja eikö se ole näin, että julkisen sektorin organisaatiot on sitten näiden saavutettavuusselosteiden piirissä, että se ei tällä hetkellä vielä koske yksityisiä yrityksiä? On näin ainakin, mutta ettei sinnekin olisi joku porrastus, että se alkaa koskettaa isompia yrityksiä tai jotain tiettyä toimialaa. Mä en sitä taas kerran, koska mä olen keskittynyt tähän GDPR:ään ja sitten sieltä tulee nimenomaan työelämän tietosuojalaki, mikä on suomalainen erikoisuus, se on jo muualla Euroopassa. Ja sitten tulee tämä saavutettavuutta, nyt sieltä tulee e-privacy ja sieltä tulee pikkusen ristikkäisyyksiä varmastikin olemaan. Ihan kaikkea ei voi tietää, koska laite ei ole vielä voimassa, mutta tämä ei niin sanotusti ole jäänyt tähän tämä asia, ikävä kyllä. Otetaan uusi webinaari sitten jossain vaiheessa. Joo. Yes. Sitten olisi sellainen kysymys, että tarvitaanko sähköpostimarkkinointiin etukäteissuostumus, kun se on muotoa etunimi.sukunimi@yritys.fi, eli henkilön oma osoite? Sillä ei ole siinä osoitteella niinkään merkitystä, vaan se, että mitä siinä myydään, ketä siinä on kohderyhmä. Jos siinä myydään selkeästi kuluttajatuotetta tai kuluttajapalvelua, niin silloin se on se suostumus, jollei siellä ole sitä aikaisempaa maksutapahtumaa, niin se vaatii suostumuksen. Jos se on sitten taas sellainen, että se on yrityksille, tai se voidaan ajatella, että se on yrityspalvelu, niin vaikkapa minulle juha.oravala@defense.fi, joku palvelu, mikä liittyy yritystoimintaan tai voidaan ajatella liittyvää yritystoimintaan, niin oikeutetun edun perusteella voidaan kontaktoida minua. Mutta jos se on mulle selkeästi, että se on, mitä mä sanoisin, ruohonleikkuunkin voi olla kyllä yritykselle. No, psykoterapian palvelu meikäläiselle, niin se vaatii mun suostumuksen. Joo. Eli se ei liity siihen osoitteeseen, vaan se on, että mitä myydään, ketä siinä on se kohderyhmä. Joo. Ja voidaanko se asemavaltuutuksen perusteella ajatella, että meillä olisi isompi yritys, niin meillä olisi varmaan joku puutarhaosasto erikseen. Vastaanko mä siitä? No mä olen hallituksen puheenjohtaja. No voisi ajatella, että ja jos sen suoraan vastaan, niin voin olla kuitenkin mukana päättämässä, että kuka ruohon leikkaa. Yes. Minuutti aikaa ja viimeinen kysymys. Juhlitaanko Defensellä tietosuojapäivä? Sanoit, että se on tammikuussa, niin onko teillä isot kemut? Me ei ole ehkä sitä erikseen niin kuin juhlittu, mutta ollaan osallistuttu aina sinne. Että sehän on tällainen tietosuojavaltuutetun toimiston järjestämä lähinnä tietosuojan vastaaville tarkoitettu tapahtuma. Ja ollaan oltu siellä niin kuin joka kerta. En tiedä, juhlitaanko sitä nyt niin kauheasti. Me juhlitaan ehkä sitä enemmän, että suomalaiset yritykset
saisi kilpailuetua verrattuna muihin sen takia, että meillä on tietosuoja, me ollaan niin kuin tietosuojamainaltaan niin hyviä, meiltä kannattaa ostaa ja me saadaan vientituloja. Me juhlittaisiin sitä kaikkein eniten. Kiitoksia kovasti Juha ja Mika ja kiitos teille, ketkä oli mukana linjoilla. Näyttää, että teitä on siellä edelleen iso määrä ihmisiä. Jos on vielä kysymyksiä mielessä, voitte laitella niitä verkkoasemalle päin tulemaan ja täältäkin yhteystietoja löytyy, varmasti Juhalle ja Mikallekin saa laittaa, niin voidaan vastailla jälkikäteenkin. Ja kuten sanoin, tästä tulee tallenne kaikille, ketkä on ilmoittautunut mukaan, niin se toimitetaan heti tämän jälkeen ja tässä tallenteessa ei tule olemaan osallistujien kuvaa eikä nimitietoja, niin ei tarvitse sellaisista huolehtia. Mutta kiitos kaikille, oikein mukavaa päivänjatkoa ja niin kuin sanoin, niin aihe on sellainen, että varmaan palataan tämän äärelle tulevaisuudessa uudelleen. Kiitoksia, moikka. Kiitoksia.